No niin, morjesta. Mun täytyy nyt heti aluksi tunnustaa eräs asia. Mulla on ehkä välillä aina tylsää, mutta se ei tarkoita sitä, että mä olisin niinku tylsä tyyppi. Mutta se, mitä mä niinku halusin niinku vähän jotain niinku virkistystä ja piristystä, niin oli se, että mä hain jotain työpaikkaa. Ja se työpaikka piti olla siis esimerkiksi niinku siis semmoinen, missä on siis niinku ihan joku provikkapalkka, joko kokonaan, tai sitten siellä on joku takuupalkka plus provisio. Ja lähetin hakemuksen, pari päivää meni, ne soitti takas, joo, sä olit hakenut tämmöistä paikkaa, voitaisiinko me tavata. Sitten mä olin, että okei, mikä siinä? Ja me sovittiin treffi, meni sitten seuraavana päivänä sinne. Mä en tietenkään siis mennyt siis mitenkään sit sinne, tietysti niin kuin takki auki. Mä tietenkin harjoittelin vähän niin kuin peilin edessä, että mitä mä niin kuin esittelen itteni ja pukeudun silleen niin kuin tarpeeksi hyvin, että mut todetaan niin kuin vakavasti, koska mä otan kaikki tapaamiset aina niin kuin vakavasti. Ja sitten otin vähän tietenkin seuraavaiset yrityksessä, mikä tämä firma niin kuin on. Ja katsoin sitten, että siellä oli jotain videoita sitten niin kuin työntekijöistä, että miten kiva heillä on niin kuin olla töissä ja mä oon, no hyvä, all right. Ja sitten tietenkin katsoin taloustiedot, että siinä on niin kuin, että siellä on tullut liikevaihto ja sitten viiva-allekin on jäänyt niin kuin jotain. Okei, me menen paikan päälle. Siellä sitten olin etuajassa ja kaveri sitten otti mut niinku vastaan. Sitten siinä se rekrytoiva esimies ja tiiminvetäjä. Ja sitten se kysyi multa, että hei, miten sä keksit niinku hakea tänne ja mikä susta tekisi niinku hyvän myyjän ja minkälainen, mitä sä oot niinku aikaisemmin niinku tehnyt. Ja sitten mä kerroin sit niinku lyhyesti, että mitä mä oon niinku tehnyt ja kaikki meni niinku siitä lähtien niinku hyvin. No, sitten me juteltiin sit siihen joku varmaan joku 10 minuuttia ja sitten itse asiassa melkein heti sit sen jälkeen ruvettiin puhua sit liksasta. Sitten mä aha, okei, no, puhutaan vaan. Ja sitten se kertoi sitten silleen niin kuin näin aluksi, joka oli mun mielestä niin kuin ennen kuulumatonta, että kun mä tietysti kuvittelen, kun mä oon tarpeeksi kauan ollut myynnissä ja käynyt erityyppisissä niin kuin myynnin haastatteluissa ja niin päin pois, että mä oon niin kuullut kaiken. No, se oli ihan vaan harhaluulo taas. Eli se avausrepliikki, mitä hän sanoi, oli siis se, että joo, että meillä itse asiassa ei ole niin kuin ollenkaan, itse asiassa me mennään konkurssiin, että jos me maksettaisiin kaikille semmoinen kiinteä palkka plus provisio, tai takuupalkka plus provisio. Sitten mä olin vaan, okei. Okay. Siis mä en sanonut sitä, enkä niinku mitään yritin niinku pitää sen pokerinaaman tälleen niinku näin. Selvä. Ja sitten mä niinku annoin hänen vähän niin kertoa. Eli se meni siis niinku sitä, että sun kuuluu ensin, niinku, sä toimit niinku asiakashankkijana. Siinä vaiheessa sä saat sitten niin kuin kympin jokaisesta tapaamisesta, ja sitten jos se myyntiedustaja tekee kaupan, niin sit saat siitä 150. Sitten kun niin kuin niitä kauppoja on tullut sit niin kuin tarpeeksi, oliko nyt siinä 7 asti, niin sitten sä saat 700 euron bonuksen sitten siellä päälle. Ja sitten siinä on niin, että pitäisi saada niin kuin päivässä semmoinen niin kuin 3 kauppaa per päivä, siis 3 varattua aikaa per päivä. Ja sitten mä olin vaan, okei, okay, selvä. Ja sitten mä kysyin siitä, että okei, okay, että no minkä sellainen teillä on sitten niin sit vaihtuvuus? Ja kuinka paljon teillä on niin työntekijöitä täällä ja sitten niin sit, niillä oli useampia toimistoja ympäri Suomen. Niin näin. No, ja sitten on silleen, että joo, meillä on tällä hetkellä tämän verran täällä Helsingissä ja tälleen niin näin. Joka oli itse asiassa aika mielenkiintoista, että kun kävelin sitten se koko toimisto läpi, niin hän sanoi, että teitä on siellä 8, niin mä näin vaan 3. Ja plus tämä tiimivetäjä. Mä olin vaan, okei, okay, just. Ja sitten se sanoi taas, että tämä perustaa osa on etänä. Mä olin, just joo. No joo. Mutta jos me palataan nyt takaisin siihen, mitä se sanoi mulle aluksi. Eli se sanoi siis mulle siis siitä palkasta siis silleen, että yritys menisi konkurssiin, jos kaikille maksettaisiin siis niin kuin tämmöinen kiinteä palkka plus provisio tai joku takuupalkka plus provisio. Niin mistä lähtien yritys on mennyt siis niin kuin konkurssiin sen takia, että sen on pitänyt siis niin kuin maksaa sit työntekijöille niin kuin jotain palkkaa, varsinkin jos hän on niin kuin jossain tulosyksikössä. Ei semmoisia, siis mä voin kertoa siis sillä tavalla, että miksi yritykset tekee niin kuin konkurssi. Okei, niitä syitä on monia, mutta mä annan nyt muutaman esimerkki. Yksi on se, että
jos yritys vaikka investoi johonkin liiketoimintaan, tai johonkin koneeseen, tai johonkin laitteeseen, tai johonkin palveluun, ja sitten ne tekee sit siitä niinku jonkinlaisen laskelman, sanotaan vaikka, että ne ostaa vaikka joku koneen, ne hankkii ehkä sille just toimitilat, ja tämmöistä niinku näin, ja sitten se maksaa, tietysti, joku, sanotaan, että vaikka 2 miljoonaa, ja sitten odotetaan sit sillä tavalla, että okei, joo, että se maksaa itsensä vaikka nyt 4 vuodessa, ja vaikka sitten se, että se kone on niinku arvoton vaikka 5 vuoden päästä. Eli tehdään vaikka suunnitelman mukaiset poistot, 0,5 miljoonaa per vuosi. Ja sit silloin ehkä joku mitätön jäännösarvo tai jotain tämmöistä. Niin mutta anyway, tajusitte varmaan. Ja sitten oletetaan sit sillä tavalla, että se kehittäisi, toisi vaikka liikevaihtoa semmoinen 750 000–1 miljoona per vuosi. No sitten jos se meneekin vaikka sit silleen, että sitä liikevaihtoa tuleekin vaikka vaan 100 000 € per vuosi, niin silloin se investoinnin ei missään tapauksessa niinku kannata. Eli silloin yritys menee konkurssiin, ellei se nyt keksi sitten jotain niinku muuta parempaa bisnesideaa. Tai joku heidän muu liiketoiminta sitä vaikka tuottaa niinku paremmin. Mutta kuitenkin, tai jo sitten niinku varmaan. Toinen esimerkki on vaikka sit se, että et tehdään vaikka siis joku tämmöinen niinku päätös, että okei, et meidän myynti tulee olemaan tänä vuonna vaikka 3 800 000. Ja sitten niinku investoijat sitten niinku puskee sit niinku tähän firmaan sit niinku rahaa, ennen panostaa sit niinku työtiloihin ja laitteisiin ja koulutukseen ja kaikkea tämmöistä. Niinku näin. Sitten huomataan sit 2 vuoden jälkeen, että liikevaihto on tullut esimerkiksi vaikka vain 0,5 miljoonaa. Ja investoijat haluaisivat niinku rahat sit niinku jossain vaiheessa, kun kaikki rahat on mennyt. Ja sitten sen takia niin investoijat ei suostu enää niinku antaa vaikka 3 vuoden jälkeen enää mitään lisää rahaa, koska niinku on laittanut sinne niin paljon, että se firma ei niinku kannata. Siinä on niinku 2 esimerkkiä, miksi niinku yritykset tekee konkurssi. Ei se, että yritykset maksaa niinku palkkaa, siis niinku vaikka niinku kiinteä plus provisiopalkkaa, siis niinku sit myynnille esimerkiksi. Tai siis vaikka voisi olla vaikka joku tukitoiminto. Mutta siis niinku, et niinku oudoksi on niinku mennyt niinku nämä vastaväitteet. Että niinku miksei voi vaan niinku sit sillä tavalla niinku, niin kuin mä oon puhunut tästä niin moneen kertaan, mutta sanotaan se nyt vielä niin kuin kerran. Eli kun nämä tyypit, että jos siellä on joku semmoinen takuupalkka, tai siis vaikka esimerkiksi vaikka se provi, ei takuupalkka, siis takuupalkka plus sitten se plus provisio, tai sitten vaihtoehtoisesti vaikka just niin kuin kiinteä palkka plus sitten niin kuin provisio, niin silloin me itse puhuttiin tästä, niin silloin se vaihtuvuus vähenee. Okei, mutta siis niinku, sit täytyy sit sanoa sit silleen, niin, mutta se tulee niin kalliiksi. Mutta ainahan voi yrityshän voi sanoa sitten niinku sen tyypin irti, ettei tarvitse sit odottaa sit vaikka sit niinku 1,5 vuotta. Kai toi varmaan nyt kohta tekee, kyllä se varmaan käy sit niinku aika sit ilmi sit sillä tavalla, että okei, tämä tyyppi ei niinku soita yhtään eikä myy paljon niinku mitään, vaan sen verran kun on niinku pakko. Ja scrollaa samalla älypuhelinta. kaikkien puheluiden niin välissä joku 10 minuuttia, niin kyllä se niin kuin tulee sitten niin sit ilmi. Että aina voi sanoa siis niin kuin jonkun myyjän irti, jos se ei tee niin kuin tulosta. Mutta siis mä en niin kuin välillä siis niin kuin ymmärrä siis niin kuin näitä väitteitä sit siitä, että miten niin kuin yritys voi mennä niin kuin konkurssiin sen takia, että heille maksetaan niin kuin palkkaa. No joo. Mä halusin, että mä otan nyt tämän luodin vastaan tuohon mun luotiliiviin teidän puolesta, että teidän ei tarvitse siis niinku arvailla tai mennä niinku johonkin sit sillä tavalla niinku mihinkään firmoihin siis niinku hakea ollenkaan tai mennä sinne edes niinku työhaastelun tai saati edes niinku myymään mitään, jos se tietysti niinku se vastaanotto on siis niinku sit tommoinen. Ja niin kuin mä oon sanonut taas niinku mun useissakin videoissa, milloin täysprovikka työ kannattaa ottaa siis vastaan, on sitten sillä lailla, että sulla on entuudestaan jo olemassa jotain asiakkaita, mitä sä voit vaatia, että sä tuot taloon sisään. Ihan sama, mikä se ala on. Mutta jos sulla on asiakkaat valmiina, ja sä saat sieltä esimerkiksi vaikka useampien 10 000 eurojen provikat kerralla, ja sitten sä voit vähän sitten ottaa rennommin ja sitten rummuttaa nykyasiakkaita ja sitten hankkia sitten myös niitä uusia. Mutta tässä tämä video tällä kertaa. Jos et ole tilannut tämmöistä kanavaa aikaisemmin, kannattaa ihmeessä just tämmöisen myynnin ja asiakastyön ja provisiopalkan
Anteeksi, jos provisiopalkkajutut kiinnostaa, joo. Ja sitten jos tämä video oli sitten sun mielestä niinku hyödyllinen ja haluat jotain muutakin vastaavaa niin katsoa, niin katso vaikka jotain näistä, mitä on tässä ympärillä, niin eiköhän niistä jotain sopivaa sulle löydy. Niin ei muuta kuin kiitos ja hauskaa päivää. Moi. Do.